Ja tosiaan tämän meidän Q1:n liikevaihdon kasvun taustallahan vaikutti eniten tämä meidän vuosittain toteutettavan myyntikampanjan ajoitus. Eli edellisvuonna tämä kyseinen kampanja oli ajoittanut kokonaan huhtikuulle ja tänä vuonna se oli maalis-huhtikuun vaihteessa. Sitten kun tarkastellaan meidän tuloskehitystä, niin siellä tämän myynnin kasvun ohella vaikuttimena oli meidän parantunut suhteellinen myyntikate ja sekä alentunut kustannustaso. No oikeastaan me ollaan keskitetty kahteen tärkeimpään asiaan meidän kansainvälistä kilpailukykyä vahvistaaksemme. Ensinnäkin tietysti tämä ensimmäinen asia koskee meidän brändin suunnan kirkastamista ja meidän mallistojen kehittämistä. Eli tosiaan me ollaan tässä viimeisen reilun vuoden aikana tosi kovasti keskitytty modernisoimaan meidän mallistoja, jotta me voidaan jatkossa tuoda entistä kiinnostavampia tuotteita meidän kansainväliselle asiakaskunnalle. Toiseksi me ollaan keskitytty meidän kannattavuuden ja tehokkuuden kehittämiseen, muun muassa meidän hankintaketjun tehokkuutta kehittämällä, meidän tuotevalikoimaa optimoimalla ja niin edespäin. Ja nämähän on niitä teemoja, mihin me keskitytään myös tänäkin vuonna. Tämä on semmoista pitkän aikavälin kehitystyötä, jonka tavoitteena on luonnollisesti varmistaa pitkällä aikavälillä kannattava kasvu. Mehän ollaan tässä muutaman viime vuoden aikana Annan johdolla meidän design-tiimin kanssa tehty tosi hienoa työtä meidän mallistojen uudistustyössä ja modernisointityössä, muun muassa meidän materiaalivalikoimaa vaatetuksessa monipuolistamalla ja yhdisteltävyyttä parantamalla, ja sen kautta kansainvälinen kiinnostus meidän brändiä kohtaan on kyllä kasvanut merkittävästi. Ja nyt me ollaan päätetty tästä seuraavana askeleena siirtyä seuraavaan vaiheeseen, jossa me tullaan keskittymään meidän mallistojen kaupallisuuden kehittämiseen aina korostaen sitä meidän alkuperäistä, värikästä ja positiivista Marimekon design-filosofiaa hakeaksemme entistä vahvempaa kasvua tulevaisuudessa. No tosiaan ensinnäkin täytyy sanoa, että mä oon iloinen siitä, että Suomen vähittäiskauppaympäristössä on nyt nähtävissä monen vuoden jälkeen piristymisen merkkejä. Silti me nähdään ja arvioidaan, että Suomessa tämä kehitys tulee olemaan maltillista. Sitten taas toisaalta samanaikaisesti maailmantaloudessa epävarmuuden emme odota hellittävän myöskään tänäkään vuonna johtuen eritoten tästä poliittisen tilanteen arvaamattomuudesta. Jos sitten miettii tätä meidän Q1, niin siellä tosiaan ne tärkeimmät driverit meidän positiiviseen tuloskehitykseen oli tämän myyntikampanjan ajatuksessa johtavan myynnin kasvun ohella meidän parantunut myyntikate, suhteellinen myyntikate sekä alentunut kustannustaso. Tässä kohtaa on hyvä muistaa se, että vuosi sitten Q1:n päätteeksi me toteutettiin tämmöinen isompi uudelleenorganisoituminen, jonka vaikutukset näkyy sitten sen jälkeen. Eli tosiaan tietysti olen luonnollisesti iloinen siitä, että me ollaan nyt tällä ensimmäiselläkin kvartaalilla pidetty hyvä tuloskunta ja tästä on hyvä jatkaa. Ja meidän ohjeistus tälle 2017 vuodelle tosiaan on ennallaan, eli me arvioidaan meidän liikevaihdon ja vertailukelpoisen liikevoiton pysyvän tai olevan samalla tasolla kuin viime vuonna. Meidän tavoitteena on tosiaan tänä vuonna avata 10-20 Marimekko myymälää ja shopping shoppia, joista valtaosan me arvioidaan avautumaan meille niin kuin pitkällä aikavälillä kansainvälistymisen näkökulmasta erityisen tärkeällä Aasian Tyynenmeren markkina-alueella. Ja valtaosa näistä myymälöistä ja shopping shopissa tulee nimenomaan olemaan shopping shoppeja. Verkkokaupan osalta niin ilokseni voin todeta, että tosiaan tässä ensimmäisellä kvartaalillahan me laajennettiin meidän verkkokaupan saatavuutta 16 uuteen maahan ja tänä päivänä meidän verkkokauppa palvelee 29 maassa. Ja yleisesti ottaen voin sanoa sen, että me nähdään, että niin meidän oma verkkokauppa kuin tämmöiset e-tailerit ja niiden merkitys tulee vaan kasvamaan meidänkin liiketoiminnassa.